No niin, näitähän videoita alkaa tulla enemmän ja vähemmän kuin kun oli tarkoituskaan, mutta pakko laittaa. Mulla oli nyt fosforihapot pinnassa ja toi oli hiottu sillä lailla nyt niin kuin kohtuu hyväksi, että pystyisi vetämään sinne epoksin pintaa. Sitten mä tuossa otin osia pois, siellä on voimalaitos muuten 305 ja TH350 perässä. Niin rupesin ottaa tässä vielä viimeisiä helyjä pois, niin kuin tuon lukon vastikappaleen tuolta ja sellaista. Ja sitten mä katsoin tässä, että hetkinen, että mä otin ton oven valon katkaisijan tosta pois. Ja sitten mä katsoin, että mitä sitten lohkeilee siitä. Ja siinähän oli Jouni amerikkalainen, niin oli rakentanut sen tinastaton. Ja nyt mä sitten jouduin taas nokeen naamaan ja hitsaa ja sottaamaan ja pöllyttämään. Ja just eilen moppasin perhana lattiat vielä ja siivosin kaikki, niin eikös tämmönen vielä. Niin se jatkuu vielä tänne se saakeli juttu. Ja oikeat hitsaajat, niin ei tarvitse katsella sitten, voi laittaa silmät kiinni. Mutta tämmönen tapaus. Ja vielä löytyi sitten täältä takahelmasta. Paarteesta löytyy yksi pieni reikä tuosta, niin sen mä vedän vielä. Niin sitten ei ole yhtään mätäreikää missään koko autossa. Että se on niinku se tarkoitus nyt tässä. Autohan on teknisesti niinku ajokunnossa. Uusi tankki, uudet putket. Mä en ole ikinä kuullut vielä, että miltä toi soundaa nyt noilla uusilla putkilla tuolta. Se jää sitten, pitää malttaa. Yksi mun kaveri sanoi, että älä pura sitä niin, että se on niinku liian osissa ja nyt aletaan olla ja rajoilla. No ei, kyllä tää tästä lähtee vielä menee parempaan suuntaan. Nätti keli olisi ja kaikkea, mutta nyt mennään tällä. Eli viimeinen paikkaus ja sit mä pääsen suojaamaan meidän seinille noi tommoset suojukset, semmoset ohut muovit sinne ja pääsen sit maalle. Tossa on toi väri, mikä näihin tulee, niin on tossa ovien sisäpuolella. Mutta tämmöistä pikku takapakkia ja välillä etupakkia ja pakkia. Kiitos. Moi!